ja sitä taitaa jo olla monta vuotta, kun mä palasin lenkiltä. Sä tuskin muhun törmätä voit jalkapallomatsissa, enkä mä myöskään ole mikään mestari Monopolissa tai Jatsissa. Ei kai kukaan parhaalla tahdollakaan mua pelimieheksi voi kutsua. Mä en osaa ensimmäistäkään lyökiä, saatika sitten niin jutsua. Ei siis puhettakaan, että joku mut saisi jääkiekkoa laukomaan, kun pelkkä shakkiturnauksen seuraaminenkin saa mut henkeä haukomaan. Mut mulla on urheilusukat. Mulla on urheilusukat. Mulla on urheilusukat ja ne urheilulta myöskin haisee. Mulla on urheilusukat ja ne urheilulta myöskin haisee.